kansalaiset! Täällä Suomessa on uusi, uhkaava, järkyttävä päihde, joka on vanha päihde, jota nyt Suomesta hävittää jo aikaa. Joka on lakikin meinattu. Se ei ole viina, se ei ole tupakka, eikä se ole kannabis eikä heroiini, vaan tämä päihde on tuettu niin uhkaavaksi Suomen kansalaisille, että sitä en enää laivoiltakin saa. Tämä on hirvittävä myrkky. Katsokaa tätä, katsokaa tätä. Lakupiippu, kielletty hedelmä. Katsokaa, kielletty hedelmä. Oi mikä aine. Lakupiippu, kattokaa mikä myrkyllinen. Kauheeta tuo, katsokaa. Nämä aromit sekoitetaan mun pääni. Katsokaa. Ei mun kauhea. Lakupojat potki. Nyt ymmärtää, miksi lakupiippu pitää kieltää. Se oli pojat piippu. Näkemisiin. Moi.